DBTL 2024 avausaktina toimii Roope Salminen ja koirat. Nyt saatiin Oskun kanssa tähän jutulle Roope ja Jonion. Mitä miehet, mitä kuuluu? No oikein hyvää kuuluu. Tässä kesää viettäessä ja keikoilla Turussa, mikä sen parempaa? Mitä Roopelle kuuluu? Se joudutaan aina kysyä. Kerro sä välillä, mitä sulle kuuluu? Mulle kuuluu todella hyvää, hei, kiitos kysymästä. Hei, mikä se parempaa kuin kesä, festarit ja Turku ja vielä kun saadaan bileet kohta teidän myötä käyntiin, niin aika mukavaa. Mikäs teillä on suhde Turkuun muuten? Mä rakastan jokaista turkulaista, jonka mä oon koskaan tavannut, ja mulla on Turusta pelkästään hyviä muistoja siitä saakka, kun oon saanut tämän lapsena viettää Samppalinnan kesäteatteria katsoen kesiä tähän, kun pääsen esiintymään kaikkien aikojen legendaarisimmassa Turkuun sijoittuvassa festivaalissa DBTL. Onks jotain muut turkulaista festari? Kyllä se DBTL on varmaan se, niinku, se festari. Joo, me ollaan Oskun kanssa ihan samaa mieltä. Nyt te tosiaan saatte kunnian avata tämän vuoden festarit, niin miten noi artisti ja yhtyeen näkökulmasta, niin tällainen koko festarin avaus, niin miltä se näyttää? Siis mehän ollaan totuttu availemaan näitä festareita, että se on meidän oikeastaan bravuuri. Mä sanoisin, että se on meidän, me päästään loistaa silloin, kun me päästään avaamaan näitä festareita. Niin bilebändi niin laittaa bilet käyntiin heti alusta asti. Mä oon aina sanonut, että jos ei halua ruskettua silloin, kun on keikka, niin siinä pitää droppaa hittejä. Että kyllä mä ymmärrän aivan mainiosti, minkä takia Roope Salminen ja koirat on tänään avausaktina. Jos katsoo näitä kaikkia muita artisteja, ketä tänään esiintyy, niin mulla on semmoinen olo, että mulla on onnekas fiilis, että saadaan olla täällä. Kaikille, ketkä tällä hetkellä katsoo tätä videota siellä kentällä, niin siis mä rakastan sua. Kiitos, kun oot tullut näin aikaisin katsomaan Roope Salminen ja koirat yhtyettä. Ja mä lupaan, että sä tulet yllättymään positiivisesti. Tässä tulee tämän kesän paras keikka tähän saakka, ja me rakastetaan kaikkia, myöskin niitä, jotka tietää meiltä vain yhden biisin. Ei haittaa, me ollaan kaikki yhdessä faneja tänään. Pidetään hauskaa. Artisti kesän, totta kai kuuluu keikkailua, mutta Roope, olit tuossa alkukesästä keväällä Vain elämää -instanssin mukana, niin millainen kokemus se oli? Se oli mun elämän yksi parhaita kokemuksia, ja koska lapseni ei tätä varmaan tule koskaan näkemään, niin voin sanoa, että paras kokemus. Ja se on avannut monille artisteille niin kuin ihan uusia uria ja ihan uusia näkökulmia jopa siihen omaan uraan ja omaan tekemiseen, niin löytyykö tämmöinen kulma Roopelle? Sieltä löytyy todella paljon sydänystäviä. Sieltä löytyy 20 sydänystävää, kaikki artistit, mutta myös moni työryhmän jäsen. Ja se on se tärkein juttu, mitä mä sieltä pystyn ottaa mukaan. Niin totta kai joillekin artisteille se on tuonut vähän niin kuin uutta tuulta purjeisiin niin sanotusti, mutta täytyy muistaa, että suurimmalla osalle ei ole tuonut. Että siellä on käynyt vaikka kuinka paljon artisteja, ja tämä on kausi 15. Siellä on monta muutakin artistia, ketkä on tällä kaudella aivan loistavia. Olisi niin kuin omituista odottaa siltä ammatillisesti jotain. Mä sain sieltä mun omaan elämään jo tosi paljon. Ja jos joku sitä katsoo ja tykkää, niin hienoa. Se on hyvä ohjelma. Sitten vielä yksi kysymys, ennen kuin päästetään teidät tuonne lavalle. Niin mikä on päällimmäinen tunne? Jännitys vai innostus? Kiitollisuus. Joo, kyllä mä lähden tähän kiitollisuuteen. Kyllä sitä kannattaa harrastaa ihan kaikkien ja itsekin yritän. No niin, kiitollisena. Me lähdetään seuraamaan Roope Salminen ja koirat.